Hjort Knudsen valmistaa laadukkaita mekanismituoleja, jotka ovat mukavia istua ja helppoja käyttää. Nostoavustimellinen mekanismituoli on muotoilultaan keveä ja tyylikäs. Tuolin sähkötoiminen nostoavustin helpottaa tuolista ylös nousemista. Nojatuolin tyylikäs ja kevyt muotokieli yhdistyy monipuolisiin säätötoimintoihin, joilla voit säätää istuimen korkeutta ja kulmaa tarpeesi mukaan. Asennon säätäminen tapahtuu kätevästi nappia painamalla. Voit säätää selkänojan sekä jalkatuen asennon juuri sinulle sopivaksi ja rentoutua mukavasti. Tyylikäs muotoilu ja laadukkaat materiaalit viimeistelevät kokonaisuuden. Valitse tuolin verhoiluksi korkealaatuinen kangas tai nahka. Tervetuloa tutustumaan laajaan Hjort Knudsen nojatuolimallistoomme Kaluste 10.